Marsulle tällaisen pienen tällaisen radan. Ja Paavo nyt teki tän äsken. Eli siis tää menee tälle, että täältä aloitetaan ja sitten mennään tän yli ja sitten noin. Tolleen mennään. Ja Eppu on tuolla. Ja sitten taas mennään, jos ne saa sen kurkun. Ja siis Paavo tykkää tosi paljon tällaisista, mutta nämä on vessapaperirullia ja nämä kaatuu tosi helposti, niin kun nämä on näin kevyit, niin ne kaatuu ihan sairaan helposti, joten se on ihan sairaan ärsyttävää. Mun nyt on sitten Epun vuoro. Eppu. Tuli tänne, Eppu. Mä en tajuu, Eppu ei oikein taju tätä, mutta Paavo tajuu tän silleen. Ja niillä on siis kurkku, kuten sanoin. Tällainen upea kurkku. Mut joo. Ja mä en tiedä sanoinko mä jo, mut noi kaatuu ihan sairaan helposti noin. Eppu. Tuli tänne. Tuli tänne. Hyvä. No niin, Eppu saa nyt tos jotain, koska tää kaatus. Paavo sai nyt ton kaatuamaan, joten tosi kivaa. Joo. Ne aina repii tolleen toisiltaan. Tai toisilta niinku tolleen tot kurkkuu. No. Mut joo, tämmönen pikkunen totuttelurata Paavolle. Kun Paavo on siis vielä aika baby. Niin sitten mä tein sille tällaisen pikkusen. Tällaisen, mitä se tykkää nyt tehdä. Ja tosiaan en hypytä marsui, koska niitä ei saa hypyttää. Että tällaisia pikkuratoja ne tykkää tehdä. Mut juu, moikka!